Tervetuloa oikean suunnan tämän päivän traagisten kohtaloiden pariin. Ja kun mä tarkoitan traagisia kohtaloja, niin mä en luonnollisesti nyt tarkoita meidän perussuomalaisten vaalitulosta. Voidaan siihen mennä sitten vaikka joskus myöhemmin. Vaan mä tarkoitan yksittäisten henkilöiden kohtaloita, traagisia tapahtumia, mitä he ei missään tapauksessa ole itse aiheuttanut tai ansainnut. Näitä voi esimerkiksi olla syöpä, geneettiset poikkeavuudet, tapaturmat ja vastaavat. Ja ensimmäisenä tarinana meillä täällä tietysti on Veera Biancan kohtalo. Nimittäin sosiaalisen median vaikuttaja Veera Bianca oli ottanut kuvia itsestään uikkareissa, kun hänen Apple-puhelimensa luuli häntä valaksi. Bianca kertoo Instagram-videollaan kirjoittaneensa kuvakirjaston hakukenttään sanan whale, eli valas, ja tämän jälkeen puhelin löysi hänen omat kuvansa. Katsokaa mitä se löytää minut, eli tuossa on minun iPhoneen mielestä valas, Bianca toteaa. Neiti Biancan tekemä video tästä aiheesta on luonnollisesti aiheuttanut suurta järkytystä. Hei apua, sanoi entinen seitsinottelija Maria Huntington. Järkyttävää, joku kommentoi. Kiitos, että nostit tämän asian esiin ja kerrot millaista logiikkaa tekoäly noudattaa. Ja ihan kauhea fitnessvaikuttaja Aada Länsiluoto toteaa. Kaiken tämän lopputuloksena neiti Bianca nyt pohtii, onko Apple lihavuusfoobinen yhtiö. Ja tosiaan, jos ei se on neiti, jos se on rouva tai ihan mikä tahansa etuliite halutkaan, niin pistä meille viesti, koska me halutaan, että ne aidosti menee oikein. Mutta tämä järkytti meitä oikeassa suunnassa myös. Ja mä voin sanoa, me yritettiin korjata tämä asia. Me yritettiin ottaa yhteys Applen perustajaan ja entisen toimitusjohtajan Steve Jobsiin. Ei saatu yhteyttä. Pitkälti johtui siitä, että hän on kuollut. Mutta jos hän ei olisi kuollut, niin silloin me toki yhteys oltaisiin saatu. Mutta valitettavasti tällä sekunnilla me ei pystytty tälle asialle mitään tehdä, mutta me koitetaan sitä asiaa Sammalenkaan nyt selvittää. Mutta sen mä voin sanoa, multa on usein kysytty, että Riku, minkä takia sulle ei ole Applen puhelin, minkä takia sulle ei ole Applen tietokoneet, minkä takia sulle ei ole sitä, mikä pädi, iPodit vastaavat onkaan. Ja ennen mä oon aina sanonut, että no, eihän siinä nyt ole mitään järkeä ostaa 2000 euron puhelin, jos sä saat täysin samalla toiminnolla 300 euron puhelin. Ja jos mun joidenkin mielestä kuvitteellinen sukupuoleton translapsi Sammal kysyisi semmoista puhelinta, niin mä varmaan Mutta mitä mä yritin sanoa, on se, että me ei haluta millään tapaa tukea läskifoobista yhtiötä. Sitä mä yritin sanoa, mutta mä en ollut vaan tarpeeksi hyvin artikuloiva ihminen siinä aikana. Mutta onneksi tämä nyt on kuitenkin korjattu. Korjattu tämä olettamus, että se syy olisi joku toinen ja absurdi syy loppupeleissä. Mutta sitten muita surullisia uutisia. Näyttäisi siltä, ettei tverkkausta ja muita katutansseja arvosteta tarpeeksi. Katutansseja Joensuussa opettava Nuppu Niemi-Henri kokee, ettei tverkkausta arvosteta. Vaikuttaa siltä, että valkoisen kulttuurin tuotoksia arvostetaan enemmän kuin mustasta kulttuurista nousevia. Uutisjutun mukaan tverkkausta ei ensi syksynä ole enää Soisalo-opiston tanssikoulun kurssivalikoimassa. Yhtenä syynä on se, että tanssityyliä pidetään liian provosoivana ja Soisalo-opisto on tullut aiheesta vuosien varrella paljon palautetta. Erityisesti kun tverkkausta on esitetty lasten ja nuorten tanssinäytöksissä osana taiteen perusopetusta. Nuppu Niemi-Henrin mukaan on vähän asennetta, kun tätä ei hyväksytty 50-luvullakaan, ja toivomus, että osataan arvostaa muitakin kulttuureja. Me ollaan täällä oikeassa suunnassa aivan yhtä järkyttyneitä tästä uutisesta kuin Nuppu Niemi-Henri, ja mä voin sanoa, että me ei ymmärretä, minkä takia tämän liikkeen tekemistä ei arvosteta samalla tavalla kuin esimerkiksi Beethovenin 9. sinfonian kirjoittamista, harjoittelemista, soittamista. Se on meille täysin mysteeri. Ja viimeisenä surullisena ja traagisena asiana mulla on omakohtainen kokemus, jonka mä haluan nyt teille jakaa. Niin kuin monet teistä, rakkaat kuuntelijat, tietää, niin me ollaan liitytty Ottawan sopimukseen vuonna 2011 ja me ollaan nyt poistumassa tästä Ottawan sopimuksesta, joka kieltää jalkaväkimiinojen käytön. No vihreät nuoret on täysin oikeutetusti kritisoinut tätä, että me ollaan lähtemässä siitä pois sillä, että sienestäjät ja marjastajat saattaa astua niihin jalkaväkimiinoihin. Ihmisiä saattaa kuolla, jos me palataan siihen systeemiin, jos me ennen oltiin. Ja jotkut oikeistolaiset ihmiset mä oon pahoillani, mulla vaan yksinkertaisesti tulee tommoinen niin kuin luontainen reaktio siitä, että joku tyyppi oikeasti herra vuonna 2025 sanoo olevansa oikeistolainen tässä maassa. Se on oksettavaa. Mutta nämä oikeistolaiset tyypit on sanonut, että rauhan aikana niitä jalkaväkimiinoja ei siellä joka tapauksessa ole, ja jos sä sota-aikana päätät mennä sitten sienestämään jonnekin Itä-Karjalan metsiin, niin ehkä se saattaa olla oma vika. Mutta mulla on jotain sanottavaa nyt näillä niin sanotuilla oikeistolaisilla tyypeillä. Mulla on omakohtaisia kokemuksia siitä, mitä tapahtuu, kun eletään sinä aikana, kun tätä sopimusta ei ollut. Vuonna 2009, kun mä edelleen asuin vielä Piikkiössä, niin mulla oli sillä hetkellä 3 isovanhempaa enemmän elossa kuin nyt.
Sinä vuonna, siis mulla on sukulaisia, ketkä on kotoisin Karjalasta. Sinä vuonna mun sukulaiset päätti, mun isovanhemmat päätti, että he menee etsimään sitä legendaarista timanteille höystettyä kultaista kanttarellia Itä-Karjalan metsistä, joka sattumalta on siellä miinakenttien keskellä. Ja mä sanoin heille, älkää menkö, please älkää menkö, mä rakastan teitä. Ja he meni. Ja se oli viimeinen kerta, kun mä keskustelin heidän kanssaan. He kuoli sinne metsiin. Et se ajatus siitä, jos te kuvittelette, että tässä ei tapahdu mitään, jos me palautetaan miinat. Ja jotkut selitykset, että niitä ei oikeasti sen rauhan aikana ole. Ja se on mukaan oma vika, jos sotatantereella sitten mennään sinne keräämään sieniä tai marjoja. Se ei yksinkertaisesti ole. Ja mä haastan jokaisen teistä, ketkä kuuntelee tätä nyt, näyttämään mulle todisteet siitä, että sinä aikana, ennen vuotta 2011, kun me ei oltu tässä ottamaan sopimuksesta, kukaan ei kuollut niihin miinoihin. Mä haastan teidät siihen. Ja mä voin sanoa nyt näille vihreille, että teillä on koko oikean suunnan tuki tämän asian kanssa. Mutta otetaan tähän väliin hieman iloisempia uutisia, nimittäin feministinen liike on jälleen ottanut mahtavia harppauksia eteenpäin seksuaalisen vapautumisen muodossa. Ensimmäisenä uutisena meillä on tietysti brittinainen, joka harrasti seksiä yli 100 miehen kanssa yhden päivän aikana, mutta tämä ei ollut tarpeeksi. Tämä ei yksinkertaisesti vapauttanut naisia läheskään siinä määrin, mitä olisi tarvittu. Nimittäin myöhemmin toinen britti vapautti vielä enemmän itseään yli 1000 miehen kanssa ja myöskin yhden päivän aikana. Ja kirsikkana tietysti naisten vapauden symbolina on meidän oma Erika Wigman, joka onnistui vihdoin ja viimein Euroviisujen vastustuksesta huolimatta näyttämään pakaroitaan koko Euroopalle. Tiesitkö te muuten, että HIV leviää myös suuseksi? Siis meillä on nämä 2 ensimmäistä naista, hei sitä tiennyt, mutta nämä on tämmöisiä pikkujuttuja siinä kohtaa, kun sä oot oikeasti vapautumassa, niin mitä väliä silloin niin 1000 miestä ja come on, sä oot oikeasti vapautunut, niin siinä kohtaa ei paljon HIVit sun muut paina. Ja HIVistä itse asiassa puheen ollen, mä olin joku 4 vai 5 vuotta sitten Setan tapahtumassa, missä kerrottiin, se alkoi siis sille, että siellä kerrottiin ja näytettiin, miten tapahtuu sukupuolen vaihdos, siellä oli diaesitykset ja kaikki. Siellä niin kuin näytettiin, että tuosta reisilihaksesta otetaan joku lerpatin ja tehdään siitä sulla penis, ja sitten sä luonnollisesti oot sen jälkeen mies. Mutta siellä myös kerrottiin, että lakia pitäisi muuttaa siltä osin, koska nyt on nähtävästi pakko, että jos sulla on HIV, niin sun pitää kertoa aina ennen sukupuoliyhteyttä sille toiselle henkilölle, että sulla on HIV, niin nämä Setan tyypit sanoo, että tämä on väärin. Tämä on yksinkertaisesti väärin. Ketään ei pitäisi pakottaa kertomaan jollekin toiselle henkilölle ennen seksiä, että sulla on HIV. Niin sen ne halusi myös siihen samaan syssyyn sit muuttaa. Eli se oli niinku reisilihas lerpattimi ja HIVistä kertomattomuutta. Sitten saattaa olla niin, että sä oot nimennyt sun koiras homoksi. Nimittäin Ylen uutisen mukaan moni koiranomistaja ei välttämättä tiedä sitä, mutta he saattaa olla nimennyt heidän koiransa homoseksuaalisella nimellä, vaikkakin heidän koira ei sitä välttämättä ole. Ja meidän oikean suunnan mielipide tähän asiaan on varmaan se, mitä te oletattekin. Sä et missään nimessä voi nimetä sun koiraa homoseksuaalisella nimellä, ellet sä sit tiedä, että sun koira on tai identifioituu homoseksuaaliksi. Ja tietysti toistepäin, jos sun koira identifioituu heteroksi, niin sun luonnollisesti pitää käyttää hetero-nimeä. Mutta mä haluan tähän kohtaan tuoda esiin sen, että me ollaan leikattu Yleisradiolta jo massiivisia määriä rahaa. Ja jos me oltaisiin leikattu vähänkään enemmän, niin voi olla, että tämä uutinen olisi jäänyt tekemättä. Voi olla, että suomalaiset olisi mennyt tässä yhteiskunnassa täysin tietämättöminä, että he on nimennyt heidän koiransa homoseksuaalisella nimellä, vaikkakin heidän koira ei välttämättä homoseksuaali ole. Ja se on semmoinen todellisuus, missä mä en halua elää. Ja sen takia me ehdotankin oikeassa suunnassa, että Ylen budjetti pitäisi vähintään tuplata, niin tämmöisiä virheitä missään nimessä tulisi. Ja voi olla, että muitakin asioita saattaisi tulla esiin. Että esimerkiksi joku, en mä tiedä, sun undulaatio on nimetty jollain transnimeltä tai vastaavalla, se ei välttämättä ole. Tai toistepäin. Se on nimetty niinku, en mä tiedä edes mikä on transnimen vastakohta, mutta joo, semmoista. Meillä on itse asiassa löytynyt tähän lähetykseen vain yksi natsisymboli. Yleensä meillä on niitä paljon enemmän, mutta tässä lähetyksessä meillä on vain yksi. Se voi merkitä muuten sitä, että ne on itse asiassa varmaan loppumassa ne natsisymbolit. Mutta jos sä olet mies, sanotaan 30-vuotias, 40-vuotias, 50-vuotias, 170-vuotias mies, ja sä sattumalta esimerkiksi preferoit 22-vuotiaat naisia, en tiedä miksi, mutta jostain johtuen sä preferoit tonnikäisiä naisia, niin sä saatat olla kansallissosialisti, sä saatat olla natsi sun tietämättäsi, koska itävaltalainen taidemaalari, tuttavallisemmin Adolf Hitler, hän myös preferoi nuorempia naisia. Ja jos sä preferoit mitään, mitä Adolf Hitler aikanaan preferoi, niin sä saatat olla kansallissosialisti, hän piti niinku nuoremmista naisista,
en mä tiedä, koirista, oli koirikin. Jos sulla on koiri, niin saatat olla natsi myös. Mutta joka tapauksessa, jos sä miehenä preferoit nuorempia naisia, niin sä olet kansallissosialisti ja sun pitää yksinkertaisesti lopettaa se sun toiminta, koska natsina olo, se ei ole ok, me kaikki tiedetään se. Viimeisenä tapauksena meillä itse asiassa täällä on pienoinen Muselabens Cortises-tapaus. Nimittäin paimiolaisessa kaupassa on nyt käynyt niin, että joidenkin naisten hameiden alle on sujahtanut yli 1 000 euron edestä astioita. Ja tämä nainen, ketä tässä tuomittiin, on saanut tuomion 9 kertaa aiemminkin viimeisen 2 vuoden aikana, ja mitä todennäköisemmin myös ryöstelyrikoksista. Tämä väitetty rikos tapahtui Paimion Tokmannilla toukokuussa vuonna 2022, ja väitetysti nämä naiset pyörivät erityisesti astia- ja keittiötarvikeosastolla ja poimivat hyllystä tavaroita. Sen sijaan, että he olivat maksaneet astiat, piilotti 3 heistä niitä vaatteisiinsa ja poistuivat myymälästä. Ja mä voin sanoa, että mä tiedän tasan tarkkaan, mitä tässä tapauksessa on meneillään. Meidän tehtiin se viime video, missä me selitettiin tämä ilmiö Muselabens Cortises et vakuendingin ram. Ja tässä tapauksessa on todennäköisesti Muselabens Cortises ja jotain muuta vaaseista latinaksi. Nämä naiset on yksinkertaisesti kaikilla näillä tapauksilla lavastettu syyllisiksi näihin rikoksiin. Mä olen aika kyllästynyt tapauksen, koska mähän nykyään toimin itse asiassa romaniyhteisöjen edunvalvojana Suomessa. Moni ei sitä välttämättä tiedä, mutta tosi monet romanit on ottanut muuhun yhteyteen, että kiitos Riku, kiitos, että sä vihdoin tuot tämän asian esiin sellaisena, kuin se oikeasti on, eikä siinä propagandistisena versiona, niin kuin tämä Iltalehden uutinenkin, että täällä olisi oikeasti tehty jonkinlainen rikos. Tässä on ollut todennäköisesti jokaisessa 9 tapauksessa, ja nyt tässä 10. mukana vartijat, myyjät, kauppiaat, poliisi, oikeuslausut, tuomarit, syyttäjät, kaikki, koko yhteiskunta mukana tässä toiminnassa. Ja mä tiedän romaniyhteisöt, he alkaa oikeasti olla kyllästyneitä tähän lavastamiseen. He alkaa olla kyllästyneitä siihen, että me tahallaan tehdään heidän maineestaan huonompaa kuin mitä se oikeasti on. Ja sen vaan pitää, rakkaat suomalaiset, nyt yksinkertaisesti loppua. Tähän asiaan on pakko puuttua. No niin kuin tarkkasilmäisimmät varmaan huomaa, niin näitä 2 osuutta tässä episodissa ei ole kuvattu samana päivänä. Tuo äskeinen osuus, mikä kesti jonkun 12 minuuttia, niin se kuvattiin noin 3 viikkoa sitten. Ja se syy on se, että sen jälkeen kun mä olin kuvannut sen ensimmäisen osuuden, niin mun puhelin soisi. Ja sieltä soitti Iltalehden Onni Kari, ja hän kyseli, että minkälaisen videon mä oon nyt oikein jakanut mun Instagram-tarinaan. Ja siitä lähtikin liikkeelle semmonen sirkus, että en ole omassa elämässäni ennen nähnyt. Pois lukien ehkä tietysti se romanikeissi tai se vuoden 2020 LGBT-kehräjätapaus. Se onkin semmoinen asia, että jos Onni Kari haluaa tietää mun mielipiteitä sukupuolivähemmistöihin, niin sieltä voi käydä lukemassa. Mutta tapaus näin niin kuin lyhykäisyydessä meni niin, että mä jaoin Instagram-tarinaan tämmöisen meemivideon. Tämän jälkeen Iltalehti soitti mulle, kysyi siitä asiasta, kysyi, että mikä tämä video on. Mä sanoin, että se on meemivideo. Kysyi, että onko se mun mielestä oikein jakaa se. Mä totesin, että joo. Ja tämän jälkeen siitä tuli lehtijuttu. Ja tämä lehtijuttu johti siihen, että Turun Sanomat teki siitä jutun, Ilta-Sanomat teki siitä jutun, muistaakseni Yle teki siitä jutun, olisiko ollut niitä Helsingin Sanomat teki näistä jälkimmäisistä jutun, mutta teki juttuja kuitenkin myös, ja sitten erinäiset Savon alueen lehdet teki siitä myös oman tapauksensa. Ja tämän jälkeen meidän Turun paikallisjärjestön puheenjohtaja ja valtuustoryhmän puheenjohtaja pahoitteli tätä mun videoa, että mä olin jakanut sen mun Instagram-tarinaan. No sitten tämän jälkeen he soitti mulle uudestaan ja kysyi, että mitä me ollaan paikallisjärjestön sisällä puhuttu tästä asiasta. Mä totesin, että mä en kommentoi mitään puolueen sisäisiä juttuja, mitä mä en kommentoi edelleenkään. Ja sitten he kysyivät, että pahoitteleks mä tätä videoa, johon mä totesin, että en. Ja tästä sitten taas lähti jälleen uusi mediaralli. Ja tämän jälkeen mä jaoin toisen videon mun Instagram-tarinaan. Se oli South Park-episodissa, missä Eric Cartman heitetään bussin alle. Siitä he soitti mulle ja kysyi, että tarkoittaako sitä, että mun mielestä puolue on heittänyt bussin alle, ja mä totesin, että en. Ja mä taisin sanoa jotain, että bussit on vaarallisia kulkuneuvoja, ja halusin vaan levittää tietoisuutta. Mutta ei silloin ollut nähtävästi mitään väliä, mitä mä niihin haastatteluihin sanoin, koska se teki sen jälkeen uudet uutiset, missä mä kuulemma olin sanonut näin, mikä luonnollisesti ei pidä paikkansa, eli he valehtelivat. Ja sitten tähän väliin Persu Nuoret otti oman irtiottonsa tämän asian suhteen ja käytännössä tuli sanomaan, että on naurettava ajojahti ja totesi, että tässä ei ole mitään syytä pyytää anteeksi. Siitä me saatiinkin ehkä yksi huikeimmista otsikoista, mitä mä oon elämässäni nähnyt, missä mainitaan luonnollisesti minut, Persu Nuoret, meemit, salkkareitten Ismo ja natsitankki samassa
otsikossa tai alaotsikossa. Se on kyllä yksi huikeimmista asioista, mitä mä oon uutisissa ikinä nähnyt. No sitten tämän jälkeen vielä tapahtuisi niin, että mä sain eduskunnalta, eli mun työnantajalta varoituksen siitä, että mä olin jakanut tämän videon, ja nyt me ollaan tässä pisteessä. Mutta jos tätä käy niinku tarkemmin, niin tässä on moni asia, mitä nyt pitää selventää. Ensinnäkin tämä narratiivi, mitä media loi tästä, että tässä oli niinku, että miten se oli, kaupunginvaltuutettu haluaa ampua natsitankilla sukupuolivähemmistöjä. No ensin, ja fasismi tietysti sanana mainittiin myös. No ensinnäkin, jokainen ihminen, ketä on nähnyt sen videon, tietää, että se on ihan selvä meemi, paitsi luonnollisesti nämä median työntekijät, mutta se tämä nyt ihmettele ollenkaan. He vaikuttaisi olevan enemmän aktivisteja kuin journalisteja. Sitten mä en tiedä, miten natsit tähän väännettiin. Voi olla, että se oli toisen maailmansodan tankki, mutta siellä ei ollut mitään natsisymboleja, ei ollut mitään SS-joukkoja vastaavaa, mutta se nyt vedettiin siihen kuitenkin. Ja sitten viimeisenä puhuttiin tätä, että haluaa ampua natsitankilla sukupuolivähemmistöön. Niin ensinnäkin mä en omista tankkia harmikseni. Ja toiseksi sukupuolivähemmistöjä ei ole olemassa, joten miten sä voit ampua tankin kanssa jotain, mitä ei ole olemassa. Kysynpähän vain. Mut joo. Sitten jotkut ihmiset on kysynyt multa, että tarkoittaako tämä nyt sitä, että mut erotetaan valtuustosta, niin ei. Siis valtuustosta erottaminen vaatisi tyyli jotain, että sä teet jonkun maanpetosrikoksen tai teet jonkun törkeän rikoksen, jonka takia sit sut voidaan ehkä sieltä heittää pois, en ole ihan varma. Mutta sitten kun sut on sinne äänestetty, niin siellä sä sit oot. Toinen juttu, mikä tässä on monelta mennyt sekaisin, oli se, kun lehdessä lukee, että niinku puoluejohto kommentoisi tätä asiaa, niin sitten kaveri kysyi multa, että onko niinku siellä Purrat ja vastaavat kommentoinut tätä, niin ei. Puoluejohdolla he tarkoitti siis meidän paikallisjärjestön johtoa ja sitten valtuustoryhmän johtoa. Eli siis mä kuulun molempiin, mä kuulun itse asiassa valtuustoryhmään sekä paikallisyhdistyksen hallitukseen, en toki ole kummankaan puheenjohtaja. Ja tämä valtuustoryhmä koostuu siis kaikista niistä perussuomalaisista, ketkä on päässyt vaaleissa läpi, ja jokaisen meidän varajäsenestä, eli meillä on 12 jäsentä siinä 6+6. Ja sitten on tämä paikallisyhdistys, Turun perussuomalaiset, mihin sitten Turun perussuomalaiset äänestää hallituksen ja puheenjohtajan, ja olisiko ollut, varapuheenjohtaja taidettiin valita erikseen itse asiassa. Ja nämä on siis kaikki eri entiteettejä. Ja sitten tässä on vielä eduskunta, jossa siis mä en ole puolueen palkkalistoilla, mutta mun esimies on kansanedustaja ja puolueen jäsen, mutta eduskunta on mut palkannut. Joillakin puolueilla se on niin, että ryhmäkanslia, eli siis puolue palkkaa meitä avustajat, mutta meillä ei ole niin. Ja eduskunnalta mä sain sitten varoituksen. Mut joo, tässä on vielä pari semmoista osaa, ja siis nämä kaikki asiat, mistä mä nyt puhuin, nämä on siis julkista tietoa jo, nämä on ollut mediassa, nämä on ollut joka puolella. Ja tässä on vielä pari semmoista osuutta, mitkä tarvii pienen selvennyksen, sanotaan näin, joten mä en syvemmin tähän asiaan mene. Jos haluaa nähdä tämän videon, niin se löytyy käsittääkseni ainakin Iltalehden sivuilta, että siellä voi pistää Riku Leppänen ja video, mitä ikinä onkaan, niin luulisi se sieltä löytyvää. Ja jos se löydä, niin se on sitten oma ongelma. Ja tässä on pari semmoista osuutta, mitkä vaatii sen, että mä selvitän asiaa lakimiehen kanssa. Ei siis liity puolueeseen millään tavalla, mutta muuten pitää vielä selvittää, niin en kommentoi sitä sitten sen enempää. No sitten jotkut ihmiset on kysynyt, että pitäisikö tätä pyytää anteeksi. Ja mä oon sitä toki miettinyt tosi paljon, että pitäisikö tätä asiaa pyytää anteeksi. Ja itse asiassa yhtenä päivänä mun 3 kaveria tuli tänne mun luo, sitten on nyt 2 viikkoa aikaa, ja me palloteltiin tätä asiaa ja tultiin siihen tulokseen, että ehkä olisi hyvä pyytää tätä anteeksi. Ja me harjoiteltiin sitä, että he niin kuin arvosteli sitä, tai käytännössä katsoi vierestä sitä, kun mä oon pyytämässä anteeksi. Ja me kuvattiin se. Valitettavasti mikään niistä ei ollut onnistunut tulos, mutta me kuvattiin se. Ja nyt on aito video siitä, kun mä yritin pyytää anteeksi. قلنا لك نصيحة من شخصيتك. أنا غنيت خالد صاير بدلت روح الخلد. لا كورة دوك تغني دروك. ايوا صح هذا.
No näiden anteeksi-pyyntöjen suhteen niin on yksi hyvä oppi, mitä niihin tulee. Ja se on se, että älkää pyytäkö anteeksi jotain, mitä teidän mielestä ei pitäisi pyytää anteeksi. Älkääkä varsinkaan pyytäkö näiltä vasemmistolaiset toimijoilta mitään anteeksi, koska sille ei oikeasti heille mitään merkitystä. Se tarkoitus on se, että teidät saadaan nyörtymään. Se tarkoitus on se, että teidät saadaan pyytämään jotain pientä asiaa aluksi anteeksi, ja sen jälkeen huomaatte vuoden päästä, että te pyydätte jotain isompiakin asioita anteeksi. Ja sen jälkeen te pyydätte 3 vuoden päästä teidän koko olemassaoloanne anteeksi. Älkää tehkö niin. Ja toinen asia on se, että sananvapaus, ilmaisunvapaus, musta huumori, satiiri, tämmöiset asiat ei ole myytävissä. Ja se on aivan sama, tuleeko se oikealta se kritiikki, tuleeko se keskeltä se kritiikki, tuleeko se vasemmalta se kritiikki. Nämä asiat ei yksinkertaisesti ole myytävissä. Ainakaan minulle ei ole myytävissä. Ja jos te myytte nämä asiat ja huomaatte olevanne noin, sanotaan vaikka 20 vuoden päästä jossain vasemmistolaisella työleirillä ilman sananvapautta, ilman ilmaisunvapautta, ilman minkäänlaisia vapauksia, niin nämä on ne pienet hetket, jotka sinne johtaa. Ja silloin kun sananvapautta rajoitetaan tai ilmaisunvapautta rajoitetaan, niin ne yleensä argumentoidaan hyvin. Siis ikinähän maailmanhistoriassa ei olla oltu silleen, että hei, me rajoitetaan näitä sananvapautta, koska me ollaan paskoja ihmisiä ja me halutaan vaan tehdä niin ja me ollaan diktaattoreja. Harvemmin niin tapahtuu. Yleensä ne on verhoiltu johonkin hyvään. Tämä tehdään teidän parhaaksi, että me nyt rajoitetaan näitä. Ja monesti ihmiset ajattelee, että no totta kai. Ei ne ajattele välttämättä niin, että 20 vuoden päästä näitä saatettaisiin käyttää väärin. Mutta älkää ikinä myykö näitä kahta asiaa. Älkää ikinä pyytäkö anteeksi jotain, mitä teidän itsenne mielestä ei pitäisi pyytää anteeksi. Ja toiseksi, älkää myykö sanan tai ilmaisunvapautta. Euroopassa on nyt jo rajoitettu sananvapautta ja ilmaisunvapautta aivan liikaa. Ja Suomessa on myös. Meillä on nämä kaiken maailman vihapuhelait jo valmiiksi. Ja siitäkin on tullut ihan absurdeja tuomioja. Nyt käsittääkseni Päivi Räsänenkin on syytettynä siitä, että hän on referoinut Raamattua. Ja se menee aina, se ei ikinä lopu. Se menee aina vaan pidemmälle. Mutta itse asiassa tähän tankkitapaukseen liittyen, niin mä sain eduskuntaan postiin, tai löysin tämän postin viikko sitten. Joku oli lähettänyt, Timo oli lähettänyt mulle tämmöisen paidan. Sturmgeschütz 1, 2, 3, 4, 40 aus G. En tiedä, onko tämä nyt sitten se tankki, mikä siinä videossa oli. Mutta komia paita. Mä oon itse asiassa, tää on LKK. Pitää varmaan käydä salille, että se mahtuu paremmin. Mä oon itse asiassa MKK, että jos jotain paitoja lähettää, niin pitäkää mielessä. Mutta kiitos tästä, Timo. Se varmaan menee seuraavaan episodin päällä. Joo, ehkä siitä tankkitapauksesta ei sen enempää. Mutta sitten itse näihin asioihin, mitä tänään käytiin läpi. Täällä on ensimmäisenä tämä Veera Biakan puhelin, joka luuli häntä valaksi. No siis tämä koko asiahan on loppupeleissä aika absurdi, koska ajatelkaa sitä näin. Et ensinnäkin hän on ottanut itsessään nämä kuvat, ja ne on hänen siellä jossain Mediapankissa, missä ikinä onkaan. Mutta sen jälkeen hän on mennyt sinne hakukenttään ja laittanut sinne sanan whale, eli valas. Ja mä voin sanoa, että mä en ole ikinä elämässäni mun videopankin hakukentässä hakenut mitään. Ikinä. Millään hakusanalta. Jos mä haen jotain ja mä voin uskon, että jokainen samaistuu, niin se on silleen, että hei, viime viikolla mä jaoin jonkun kuvan tai videon, pitää löytää se täältä. Ja sitten sä menet siihen kelloaikaan, milloin se on ollut. Tai että 3 kuukautta sitten mulla oli joku hyvä meemi, mä haluan tehdä sitten joku jutu. Ikinä elämässäni mä en kuullut keneltäkään, että he hakis hakusanoilla omasta mediapankista kuvia tai videoita. Ikinä. No sit toiseksi, sä jostain syystä laitat sinne sanan whale, eli valas. Mä en tiedä miksi sä laittaisit sen sinne. Ja sit samaan aikaan, kun sieltä löytyy niitä valaajia, niin se ehdottaa myös sun kuvapankissa sun omia kuvia. No ensinnäkin, kuin monta kuvaa sä oletit, että sun omassa mediapankissa on valaista? Ja tiedätkö, jos siellä on yksi valas, niin se näyttää sen valaan, ja sitten se näyttää jotain sun muita random kuvia. Se on niinku se toinen juttu. Ja sit jos mulla kävisi näin, että mä nyt etin sanaa whale eli valas, ja sieltä tulee mun omat kuvat, niin mä varmaan toteaisin silleen, että okei. Ja jos mä kokisin jotakin ihmisellä asiaa, niin mä olisin kavereille, että kattokaa tätä. Ja ne varmaan totesi, että okei, onko se joku juttu. Tai sitten totesi, että no Riku, sä oot aika läski. Ja sen takia sieltä tulee ne valaat. Pitäisikö tehdä jonkinlaisia johtopäätöksiä siitä? Mutta sit vielä tähän päällä. Että sulla tulee ne valaat, sä oot silleen, mun pitää soittaa tästä jumalauta valtamedialla. Ja sit siihen päälle ne tekee siitä vielä jutun.
Ja sitten siihen päälle vielä, kun aletaan käymään jotain keskustelua, että onko Apple lihavuusfoobinen yhtiö, koska sun puhelin, kun sä haet sana whale, näyttää valaan ja sun omi kuvia. Ja sitten kirsikkana tietysti on kakun päällä kommentoija, että mistä suurin osa oli naisia, ollaan dreellisiä toisillemme, koska siellä on joku empatia kytkin, mikä menee aina täysillä päällä, kun jotain tapahtuu. Ketkä tulee kommentoimaan sitä, että voi ei, toi on ihan hirveä, että miten joku yhtiö saattaa tehdä näin. Ja tämä on yksi suurimmista ongelmista tässä yhteiskunnassa, että kaikki on uhreja. Kaikki on uhreja samanaikaisesti ja kenellekään ei sanota asioita, miten ne on. Vero Bianca on sairaaloisen lihava. Mä nyt sanoin sen. Ja ehkä hänen pitäisi tehdä sillä asialla jotain. Ja jos se nyt vaatii Applen puhelimen vähän vihjaamaan siihen suuntaan, niin ehkä se on ihan hyvä juttu. Ja nämä ihmiset, ketkä nyt on siellä kauhuissa mitä onkaan, te vaan pahennatte tätä asiaa. Te ette tee tällä henkilöllä mitään hyvää, kun te olette niin sanotusti hänen puolella. Te olette itse asiassa häntä vastaan. Te vaan kannustatte siihen enemmän, että joo, syö mitä haluat. Liikun niin paljon kuin haluat, tee mitä tykkäät. Ja sitten hän kuolee 37 tai 40 tai mitä onkaan. Näin se on, hyvät naiset ja herrat, näin se on. Sitten toinen juttu oli tämä, että tverkkausta ei arvosteta samalla tavalla kuin valkoisen kulttuurin tuotoksia. Siis jos mustan kulttuurin oikeasti multihuipentuma ja tuotos on se, että miten sä pystyt heiluttamaan sun perset, niin ehkä se ei ole samalla tasolla kuin joku Sibelius tai Bach tai Tchaikovsky tai joku tämmöinen vastaava. Jos taide on jotain semmoista, minkä mä pystyn tänään tekemään, niin voi olla, että se ei ole taide. Sama mitä tulee näihin postmoderneihin taiteilijoihin, feministeihin vastaaviin, ketkä kehittää seinällä jotain menkkavertaa. Jos mä pystyn tekemään niin, toki lainatulla menkkaverellä, jos mä pystyn tekemään niin se ei ole taidet. Koska silloin 1 miljoona ihmistä pystyy tekemään niin. Ja miten sä arvostat jotain, minkä 1 miljoona muutakin ihmistä pystyy tekemään? Ellei sitten toki me kaikki harjoitella jotain sinfonia vastaavia, niin silloin meidän kaikkien taso on täällä jossain. Mutta se, että sä heilutat sun perset, miksi sitä pitäisi arvostaa? Kenenkään. Sitten Vihreät nuoret oikeasti julkaisi jutun, kun me ollaan siis poistumassa tästä Ottawan sopimuksesta, joka palauttaa jalkaväkimiinat meidän käyttöön, joka on geopoliittisesti äärimmäisen tärkeä osa meidän maanpuolustusta. Geopoliittisesti tärkeä osa meidän maanpuolustusta. Tärkeä osa meidän maanpuolustusta. Ja Vihreät nuoret aidosti teki mainoksen, missä he sanoo, että me ei voida tehdä näin, koska marjastajat saattaa astua näihin jalkaväkimiinoihin. Ja mä haluaisin tietää, että minkä ajatuksen juoksun jälkeen he päätti julkaista tämän. Että onko se niin iso kultti, että siellä on tasan se yksi ääni, kaikki on sen kanssa samaa mieltä ja sitten sen kanssa mennään. Että siellä on minkäänlaista sisäistä dialogia siitä, että mitä kannattaa julkaista ja mitä ei. Ja siinä tuli itse asiassa muitakin, ainakin entisiä vihreisiä sanomaan, että tämä on ihan järjetöntä, että tämä ei perustu yhtään mihinkään. Ja tämä on vielä niin helppo todentaa, että kuinka monta uutisjuttua mä oon nähnyt ennen vuotta 2011, että marjastajat kuoli jalkaväkimiinoihin. Mä oon syntynyt vuonna 1995. 1995-2011 mä en tiedä yhtäkään. Voi olla, että ehkä joskus 40-luvulla saattoi olla joku, ketä astui, niin en tiedä. Niin kuin toisen maailmansodan jälkeen. En tiedä, en mä kuullut niistäkään. Yhdestäkään. Niin helppo taisi ollut selvittää, mutta ei. Ja tämä osoittaa, kuin sakeet porukkaa vihreissäkin on ylipäätään. Ja mä toivoisin, että ihmiset alkaisivat niin muidenkin asioiden suhteen enemmänkin kritisoimaan vihreitä, vaikka tämän koko ilmastonmuutoshumpan suhteen. Että onko tässä oikeasti järkeä? Ja onko tämä oikeasti rationaalista ajattelua, mitä me tämän suhteen tehdään, että me ollaan jossain 5-6 päästökaupasta mukaan ja nostetaan kaiken meidän yhteiskunnan energiakustannuksia, Eurooppa häviää kilpailussa joka ikinen päivä ja mennään vaan syvemmällä velkaa, et cetera. Ehkä sitäkin sitten voisi samalla vähän alkaa kyseenalaista. Joo, sitten täällä on tämä feministinen liike, joka on mennyt hurjasti eteenpäin, eli täällä on tämä toinen henkilö, ketä oli 1000 miehen kanssa saman päivän aikaa harrasti seksiä. Sitten täällä oli tämä toinen, ketä oli 100 miehen kanssa saman päivän aikaa, ja Erika Wigman on vihdoin kuningatar, koska hän onnistui näyttämään pakaroitaan koko Euroopalle. Mä haluaisin vaan tietää, että miksi tämä on juttu? Miksi kaikki tavallaan tämmöinen naisten protesti ja voimaantuminen liittyy siihen, että kuin alasti sä oot televisiossa? Ja minkä takia me juhlistetaan sitä? Mikä on tavallaan se
lopullinen yhteiskunta, mihin me halutaan päätyä sillä, että näitä asioita tehdään ja näitä asioita juhlistetaan ja näistä asioista myllytetään mediassa ja fantsutellaan. Mikä on se yhteiskunta, mihin te luulette? Onko se niinku täydellinen yhteiskunta siinä kohtaa, kun sä harrastat seksiä 10 000 miehen kanssa päivän aikaa? Onko siitä patriarkaatti vihdoin tuhottu? Mihin se johtaa? Ja mun mielestä ei johda mihinkään hyvää. Ja tosi monet nuoret naiset on vihdoin alkanut heräämään siihen, että siellä loppupäässä ei ole mitään. Yhtään mitään. Siellä on vaan onnettomuutta. Siellä on sitä, että vaikka miettii näitä OnlyFans-malleja ja kaiken maailman pornotähtinaisia, niin 35V alkaa asiat realisoitumaan, itsetuhoisuus lisääntyy, vedetään pillereitä, mitä tahansa, ja sitten kuollaan alle 40-vuotiaana. Jos eletään se yli, niin sitten ollaan hieman harhautuneina kissaäiteinä 4-5, sulla on 10 kissaa ja that's that. 40 vuotta, ehkä vähän surullisempaa elämää siis sitten edespäin. Mutta harvemmin ne kohtalot on mitenkään positiivisia. En ymmärrä, minkä takia, tämä on mun siihen yksi teoria, mutta se vaatisi kokonaisen episodin, mihin me ollaan päädytty tähän. Mutta en ymmärrä, miksi tätä arvostettaisiin, miksi tämä on joku asia. Sitten mitä tulee tähän Setan tapahtumaan, niin mä oikeasti olin siellä. Siis se meni oikeasti silleen, kun mä sanoin, eli siis oliko se nyt 5 vuotta vai 6 vuotta, niin Turussa mä olin Setan tapahtumassa, missä näytettiin, miten tapahtuu sukupuolen vaihdos. Ja siellä aidosti näytettiin, että reisilihaksesta otettiin semmoinen lerpatin ja ommeltiin se sitten naisella kiinni ja sen jälkeen sä olit mies. Ja oikeasti siinä esitelmässä myös sanottiin, että jos sulla on HIV, niin se laki pitäisi muuttaa niin, että sun ei ole pakko sanoa sille sukupuoliyhteydessä olevalle toiselle kumppanille, että sun on HIV, tai että sulla on HIV, mitä vissiin edelleen nykyään pitää. Että semmoista porukkaa. Ja tämä on niin kuin mä ennenkin sanonut, siis tämä on se asia, mistä meidät tullaan tuomitsemaan nämä niin sanotut sukupuolenvaihdokset ja vastaavat. Nämä on siis lääketieteellisiä kokeita, mitä ihmisillä tehdään. Heistä tehdään lisääntymiskyvyttömiä lääketieteellisissä kokeissa, koska nämä henkilöt on mielenterveysongelmaisia, ja sitten sä oot saanut jonkun psykopaattilääkäri siihen mukaan, joka on ajatellut, että no miksipä se ei, tämä on laillista. Tästä varmaan maksetaankin hänelle vielä, niin miksipä se ei. Ne lääkärit toki, kenellä on jonkinlaista moraalia, ei näitä toteuta, mutta niitäkin on, joillahan ihmisille ei ole siis minkäänlaista moraalista käsitystä, semmoisia on olemassa. Se voi olla ihan fysiologinen asia tai sitten se voi olla opittu asia. Sitten oli tämä Yle koirat, sä saatat olla vahingossa nimennyt sun koiran homoseksuaalisella nimellä. Eli me ollaan meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että meidän valtio ottaa velkaa 13 miljardia euroa vuodessa, valtion kokonaisvelkaa 170 miljardia, julkisyhteisöjen velkaa yli 226 miljardia, ja tietysti tärkeimpänä Turun velkaa yli 700 miljoonaa euroa. Ja sitten meillä on tämmöinen megalomaaninen Yle, 600 miljoonan euron könttärahainen Yle, joka suoltaa tämän kaiken keskellä oikeasti uutisia, missä pohditaan sitä, että onko sun koira homoseksuaali ja voiko sä nimetä hänet homoseksuaalin nimellä, jos hän ei sitä ole. Ja mä oon sanonut jo monessa lyhyessä videossa ainakin, että Yle pitäisi lakkauttaa. Sillä ei oikeasti ole minkäänlaista tarpeita. Ja mä tiedän, monelta teistä on niinku semmoinen henkinen sidos Yleen, että se on niinku osa meidän kansallista identiteettiä ja nationalismia ja kaikkea, mutta sitä ei tarvita. Siis ne huoltovarmuusasiat, mitkä Ylellä on, ne voidaan hoitaa vapaan median kautta. Jos me halutaan laittaa lakiin, että esimerkiksi itsenäisyyspäivänä ei ole mainoksia, näytetään tietyt elokuvat, me voidaan laittaa nekin lakiin. Ei ne ole ongelmia. Ne ei ole ongelmia, mutta Yle me ei tarvita yhtikäs mihinkään. Koska mitä se tällä hetkellä on, niin se on sitä, että veronmaksajat riistetään heidän rahat. Tai no, käytännössä me otetaan velaksen, mutta joka tapauksessa veronmaksajat riistetään heidän rahat, tai tulevilta veronmaksajat riistetään heidän rahat tämän velkahomman kanssa. Ja me annetaan ne siis vasemmistolaisille opiskelijoille, että he voi verovaroilla suoltaa heidän propagandansa. Sitä se on. Ja tähän se johtaa. Ja vaikka me nyt korjattaisiin tämä, sanotaan vaikka, että meillä on nyt täydellinen hallitus, joka korjaa tämän asian, että tehdään raamit Ylelle, ne on tämmöiset, ja otetaan sieltä 500 miljoonaa sieltä budjetista pois, mitä ikinä onkaan, niin vuosikymmenten saatossa se tulee palautumaan takaisin siihen, mitä se tällä hetkellä on. Eli vasemmistolaiseksi propagandakoneeksi, jota ei yksinkertaisesti pitäisi olla olemassa. Joo. Ja sitten viimeisenä uutisena meillä on tietysti täällä romanit, jotka oli tyhjentämässä kauppoin Paimio itse asiassa Piikkiön vieressä, mä oon itse Piikkiöstä kotoisin.
Ja tämä nyt ei varmaan yllätä ketään. Mä oon itsekin tätä asiaa monesti kritisoinut, että mitä sitä vähemmistösuhteen oikein meneillään. Tässä on 500 vuotta ollut aikaa integroida tämä porukka osaksi tätä yhteiskuntaa. 500 vuotta epäonnistumista. Toki siellä on yksittäisiä romaneja, ketkä nyt voidaan sanoa, että ei ehkä välttämättä ole enää romaneja. Mäkin tunnen monia, jotka on laittanut mun viestiäkin, ketkä on integroitunut suomalaisiksi ihan täysin ja elää ihan normaalia elämää. Heitä on tosi paljon, totta kai. Mutta ydinjoukko, niin se integroitumisen taso on 0. Että ne on ihan karmaisevia ne tilastot. Henkirikostilastot oli muistaakseni 17-kertaisia. Ei sille, että se olisi 17% enemmän, se on 17 kertaa enemmän. Vankilassaolotilastot silloin, kun niitä viimeksi mitattiin, oli 30 kertaa enemmän muistaakseni. Mutta siis jotain ihan naurettavia määriä. 2 kertaakin enemmän olisi paljon, mutta se on jotain 30 kertaa enemmän. Työttömyystilastot on yli 60%. Ei siis, jos edes olisi työllisyystilastot, niin se olisi matala, koska mulla väestöllä on 75, romanilla olisi 60, mutta tämä on työttömyystilastot. Tarkoittaa sitä, että ne työllisyystilastot on jotain 40% luokkaa tai alle. Ja tämä on indikaattori siitä, mitä tulee tapahtumaan myös näiden muiden kulttuurien suhteen, mitkä Suomeen on saapunut. Mitä kauempaa se Suomeen saavut, mitä erilaisempi se kulttuuri on, niin sitä huonompaa se integroituminen tulee olemaan. Ellei jopa mahdoton. Mä sanoin, että se on mahdoton monien ihmisryhmien osalta. Ja meillä on esimerkkejä. Ruotsi, Ranska, Iso-Britannia, Saksa. Siis aidosti, jos miettii Iso-Britanniaa, niin se on menossa kohti sisäistä konfliktia. Se on menossa kohti sisällissotaa. Koska sulla on kansallisvaltio, no ainakin Suomi on kansallisvaltio, ehkä sä voit sanoa brittien suhteen, että se on imperiumi tai mitä ikinä onkaan. Mutta jos sä mietit vaikka Ruotsia, Ruotsi on kansallisvaltio, jossa selkeä enemmistö, joskus 99% oli ruotsalaisia. That's that. Ja sitten toinen, varmaan toiseksi suuri vähemmistö taas on suomalaiset, mitkä on niinku todella lähellä kulttuurisesti heitä. Ja heidänkin kanssa, meidänkin kanssa oli ongelmia 70-luvulta eteenpäin. Toki ne ongelmat on nyt pienentynyt, koska nämä kulttuurit on samanlaisia, ja käytöstavat on hyvin samanlaisia. Mutta se, mihin Ruotsikin on menossa, kansallisvaltio on menossa, niin on kohti sisäistä konfliktia. Ja tietysti se on, koska jos sä perustat kansallisvaltion, ja sit sä tuot sen sisälle käytännössä toisen kansallisvaltion, toisen ison kansakunnan, niin se johtaa konfliktiin näiden välille. Tietysti se johtaa. Että jos sulla on eri uskonto, sulla on eri kieli, sulla on eri kulttuuri, sulla on eri tavat, sä näytät erilaiselta, kaikki erit, niin se johtaa konfliktiin. Joka ikinen kerta ihmiskunnan historiassa. Ja tällä kertaa se on myös sama. Ja varsinkin, jos sulla on hyvinvointivaltio, koska hyvinvointivaltio vaatii todella monia asioita. Se vaatii niin kuin kovaa yhtenäisyyttä. Se vaatii, että sulla on nationalismia siellä pohjalla. Se vaatii, että sulla on sama moraalikäsitys, sulla on yhteinen uskonto, yhteinen kulttuuri, yhteinen kieli. Kaikki yhteisiä asioita, että sä voit edes jollain tasolla pyörittää jonkinlaista sosialistista hyvinvointivaltioon. Ja jos sä tuhot sen pohjan, jos sä tuhot sen nationalismi sieltä pohjalta, jos sä tuhot sen työmoraali sieltä pohjalta, nakerrat sen kaiken pois, niin se koko homma ennen tai myöhemmin romahtaa. Ja käytännössä meilläkin tämä sama on periaatteessa jo tapahtunut, koska meillä on velkaa 226 miljardia. Et jos me käytännössä sopeutettaisiin tämä nyt täysin tämä koko homma ja alettaisiin vielä kaiken lisäksi maksamaan sitä velkaa pois, niin meillä lähtisi iso osa meidän hyvinvointiyhteiskuntaa myös pois. Ja oliko se Pauli Vahtera vai mikä sen tyypin nimi oli, niin hän laski, että meidän maahanmuutto on noin 70% kaikesta meidän valtion velasta tällä hetkellä, mikä on kerrytetty. Ja monet ihmiset sanoivat, että aika korjaa, monet ihmiset sanoivat, että jos me tehdään X, Y, Z-keinoin, kotouttamiskeinoin, niin tämä homma alkaa toimia, mutta ei se ala. Sitä on koitettu joka ikisessä näissä länsimaissa integroimista. Kaikki keinot on koitettu, ja ne kaikki on epäonnistunut. Joka ikinen. Ja se, että aika korjaa, niin siinä on romanit esimerkkinä siitä, että korjaaks aika vai ei. Siis asioiden korjaaminen korjaa asioita. Aika ei korjaa yhtään mitään. Mutta joo, semmoset setit. Miten tätä nyt voisi tiivistää? Älkää pyytäkö anteeksi asioita, mitä teidän mielestä ei pidä pyytää anteeksi. Veera Biancan puhelin on täysin oikees. Tverkkaus ei vaadi, no on se nyt aika vaativaa, mutta se ei ole ehkä niin vaativaa kuin joku Bachin sinfonia, mä en tiedä. No joo, whatever, Tchaikovskin tuotos. Se ei ole ehkä niin vaativaa. Vihreät nuoret on aivan kassalla. Varsinkin näiden jalkaväkimiinojen suhteen. Mä en tiedä, minkälaista feminismiä on se, että sä harrastat seksiä 1000 miehen kanssa. Yle pitäisi lakkauttaa ja romanien integroituminen on edelleen
naurettavalla tasolla, ja se on hyvä suuntaviiva sen suhteen, että mihin nämä muut vähemmistöt integroitumisen suhteen tulee menemään. Ja tosiaan iso kiitos vielä tähän loppuun perussuomalaiselle nuorisolle, jotka oli tukena tässä niin sanotun meemitankkisaakan aikana. Ja huomenna on itse asiassa perussuomalaisten puoluekokous Lahdessa, johon mä oon menossa, ja mä toivon, että mahdollisimman moni teistäkin, ketkä on kuuntelijoita ja ketkä on puolueen jäseniä, niin tulee sinne paikalla äänestämään. Jos te näette tämän naaman, niin tulkaa ihmeessä morottamaan. Ja voi olla, että siellä on myös Iltalehti paikalla, ja jos Iltalehti on yhtään miettinyt tätä asiaa, kuin tärkeä tapahtuma tämä on, niin he tietysti lähettää heidän parhaan journalistinsa paikalla, joka tietysti on legendaarinen Onni Kari. Et mäkin pääsen vihdoin tapaamaan tämän huikean henkilön. Ja voi olla, että sen jälkeen alkaa jonkinlainen saaga, jonkinlainen Rikun ja Onnin saaga, jos me yhdessä ratsastetaan kohti kultaista aamunkoittoa semmoisen sateenkaarin väreillä höystetyllä yksisarvisella ja eletään elämämme onnellisena loppuun asti. Yhdessä minä ja Onni. No, semmoista.